Moi! Me käytiin viikonloppuna Tubeconissa ja me kuvattiin siitä My Day. Ja me oltiin tosi innoissaan tästä Tubeconista, koska no mun viime Tubeconista on monta vuotta aikaa. Ja mä en ole koskaan ollut. Niin, joten me käytiin sitten vielä päivän aikaisemmin oikein niinku tarkistaan paikat ja me oltiin tilattu tätä varten uutta merchia. Niin paljon kaikkea. Jep, mut nyt mennään kattoo. Tää on Yle Mix. Huomenta. Kello on aivan liian vähän. Tänään on Tubecon päivä, joten se on ihan ok. Tänään on Tubecon! Mä oon oikeesti tosi innoissani tästä, koska en ole aikaisemmin ollut siellä. Okei, me oltiin Jassunkaan kirjamessuilla, mutta Tubeconissa mä en oo ikinä ollut. Ja joo, vähän myös jännittää, että miten se pesis tulee sujumaan. Koska tosiaan mä oon päätänyt viimeksi pesistä varmaan joskus koulussa. Siis joskus niinku yli 10 vuotta sitten. Mä oon nyt lähdössä Pasilaan ja Jassu on siellä jo maskissa. Se on herännyt jo paljon aikaisemmin vielä kuin minä. Ensimmäinen maskiaika alkoi 6.30. Me vedettiin eilen tavallaan niin kuin pitkää tikkua, että kumpi menee tuohon aikaisempaan. Ja joo, kohta nähdään, että miten Jassu on siellä jo valmis ja sit mäkin pääsen laitettavaksi. Nyt on melkein valmista. No niin, valmiina lähtöön. Ehkä eniten mä odotan sitä, että näkee kaikki tyyppejä. Löysin tuttuja. Hello! Mitä oot tänään jo tehnyt? No mä vedin tosi just akrobatia-workshopin, et hiki vähän nousi pintaa ja musta tuntui, että mun ääni lähti täysin. Mä olin ihan sikakivaa ja siellä oli niin taitavia ihmisiä oikeesti. Ihan sikataitavia. Osa ei ollut tehnyt mitään akrobaattista ennen. Okei. Okay. Ja silti ne tuli ja oli rohkeita ja upeita, kauniita, ihania. Ja no niin, eli mäkin olisin periaatteessa voinut tulla. Olisit voinut. Mut kaikkien muiden puolesta on ehkä hyvä, että mä en tuu. Sanotaan näin. Okei. Okay. Me pelataan tänään pesistä. Juu. Ja me ollaan eri joukkueissa. Niin ollaan. Oletko valmis häviämään? Oon oikein. Mä olin pesäketut. Mikä toi oli? Siis hyvä laittaa tämmönen lievä R, mikä sanoo kunnarikurret. Kunnarikurret? Yes, let's go. Noniin, onko kunnarikurret, pesäketut? Katsotaan, miten menee. Jännitkää! No niin, Jassu, mikä fiilis kohta pelaamaan? Mä menen taakse, eli sille kauaksi, ja mä hengailen siellä. Ja toivon, että kukaan ei lyö niin pitkään. Okei, okay. Se on toikin taktiikka. Eikö se ole? Mä ajattelin, jonkun pitää hoitaa se. Jasmin! Thank you.
lyödä. Me ei osata lyödä. Kaikki juoksee kuitenkin. Okei, täällä on nyt kaikki pesät täynnä, Kiia on ykköspesällä. Mä en valitettavasti saanut jäädä sinne, koska mut poltettiin. Nyt lähtee. Ei osunut. Mutta tässä on nyt paineita, koska kaikkien pitää juosta. Tulla lisäksi, mutta silti. Mut mikä fiilis jäi nyt tälleen? Pesismatsin jälkeen? Mulla jäi kyllä tosi kiva fiilis. Mä tykkään joukkuelajeista ihan sikana. Siinä pääsee just tiimiläisten kanssa vähän syventymään pelihenkeen ja tehdä kaikkea yhdessä. Niin se on kyllä kivaa. Vaikka nyt ei aina voita, eikö se on se pääpointti, vaan tärkein on se, pitää hauskaa ja nauttii siitä hetkestä. Okei, puhutaan vielä hetki Tupekonista. Tää järjestetään nyt todella pitkän tauon jälkeen. Kyllä. Niin mikä fiilis olla täällä? Ihana fiilis. Siis on näitä hetkiä, kun pääsee näkemään kollegoita. Koska mekin tehdään nyt niinku somea ja sit ollaan, ainakin mun osaa se on aika yksinäistä, kun mä teen niitä omalle kanavalle ja näin poispäin. Niin täällä siis tapahtumissa pääsee näkemään aina kollegoita, mutta on mulle tosi kiva. Onks jäänyt joku semmonen yksi kohtaaminen eniten mieleen vaikka jotenkin sun fanien kanssa? Oo, mä sain ihan sellasen kassillisen lahja yhdeltä paljon. Okay, joo. Niin. Mitä siellä oli? Siellä oli sipsiä ja kynttilöitä ja kasvoraumia ja se oli tosi söpö. Siis suora tommonen niin pakkaus, tiiäks vaikka jonkin leffa jopa? Joo, just tommonen self-care pakkaus. Joo, se oli tosi kiva. Ja muuten kiva nähdä niinku katsojia, kun se on yleensä silleen numeroina menee sille niin esillä, niin silleen näistä pohtimista myös näkee niinku ne katsojat, jotka vahvistaa nää kaikki. Jep. Yeah. Joo, täällä on eri lajikokeiluja täällä kuplahallissa ja me ei olla kerätty oleen täällä vielä ja nytkin meillä on mitä? 5 minuuttia aikaa olla 10. Tässä? 10. Koita. Oikea! 2 pistettä. Woo. Oi oi. Ei juma. Lionel Messi, watch out. 1, 2, 3, 4. Se jäi niinku jumiin siihen. Te saatte pojat nappaa sen kyllä siitä. Me luovutetaan, meistä ei tule futispelaajia. Jep, rankka viikko ja paljon pitkiä päiviä takana, mutta tää oli tosi hauskaa. Niin oli, todella hauskaa. Ja tää oli sun eka Tupekon. Niin oli. Miltä nyt tuntui? No, väsynyt, mutta onnellinen. Aika sama. Mutta hei, kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti sulla oli kivaa ja kiitos, jos tulit moikkaamaan meitä. Ja pistä peukkuun pystyyn, jos tykkäsit. Ja me nähdään ensi videolla. Jep, moi moi! Moi moi! Hey.